Terve! Puhutaanpa hetki yrityksen arvosteluista. Esimerkiksi niitä, mitä ihmiset jättää vaikka Googleen, Facebookiin, TripAdvisoriin tai vastaaviin alustoihin. Nykyään tutkimusten mukaan ihmiset lukee arvosteluja ja tekee ostopäätöksiä ihan täysin niiden pohjalta niin noin 90% tapauksissa. Eli niihin luotetaan. Niihin luotetaan ihan yhtä paljon kuin johonkin ystävän tai sukulaisen suositteluun. Ja varsinkin aika paljon enemmän kuin yrityksen omaa markkinointiin tai viestintään. Sitä ei pidetä enää ollenkaan luotettavana. Ja huonot arvostelut vähentää asiakkaan luottamusta yritykseen ja se tietysti maksaa ihan riihikuivaa rahaa siinä vaiheessa. Jos asiakas tutkii kahta yritystä, toisella on 2 tähteä, toisella on 4,5 tähteä, niin onhan nyt aika selvä, että kumpaan se päätyy, jos tuote on suurin piirtein sama tai palvelu. Ja nämä arvostelut on siis ihan sama asia kuin yrityksen maine. Ja huono maine alkaa vaikuttaa sitten liiketoimintaan myöskin aika pian. Moni ihminenhän ei oikeastaan mene antamaan niitä arvosteluita muuta kuin siinä vaiheessa, kun joku homma on mennyt pieneen. Eli silloin on tiedossa huonoja arvosteluja. Moni yritys pelkää pyytää näitä arvosteluja ihan sen takia, koska pelätään, että ne arvostelut on huonoja. Ja niitähän ei haluttaisi sitten siellä Googlessa esimerkiksi näkyvän. Mulla on tähän ratkaisu, jolla sä voit hallita näitä arvosteluja viisaasti. Sä voit päättää, että onko hyviä arvosteluja, esimerkiksi 4 ja 5 tähden arvostelut, jotka menee sitten suoraan Googleen. Tai sitten jos tulee risuja, eli alle 4 tähteä, ne menee suoraan lomakkeelle, jossa asiakas voi kertoa tämän syyn ja jättää mahdollisesti yhteystietonsa. Ja sä voit olla häneen yhteydessä ja ehkä jopa kääntää voitoksi tämän tilanteen. Ja saada sitten vielä 5 tähden arvostelun. Ja näitä arvosteluja kannattaa ylipäätäänkin olla aktiivisesti pyytämässä asiakkailta, koska moni ei luota enää vaikka 1-2 vuoden vanhoihin arvosteluihin. Niitä pitää jatkuvasti olla siellä tuoreita hyviä arvosteluita. Ihan jo sen takia, koska kilpailijallakin on. Niihin luotetaan paljon enemmän. Eli tällä mun sovelluksella sä voit pyytää asiakkailta arvosteluja, joko QR-koodilla, joka on yrityksessä näkyvillä tai jossain kuiteissa tai laskussa tai muussa painetussa materiaalissa. Voit lähettää WhatsApp-viestiä tai voit lähettää sähköpostia. Asiakkaat siirtyvät tästä linkistä eteenpäin tälle alustalle, jossa voivat arvostella, antaa tähtiä. Ja sen mukaan, miten paljon tähtiä annetaan, ne menee joko suoraan Googleen tai sitten siirtyy tälle lomakkeelle, jolla sinä saat huonot arvostelut sitten kiinni ja vielä vaikuttamaan niihin. Samalla saat myös nettisivullesi semmoisen widgetin, millä voit esitellä näitä hyviä arvosteluja. Siinä näkyy, mistä lähteestä se arvostelu on tullut Googlesta, Facebookista tai minkä nyt olet valinnutkaan. Ja siinä näkyy myöskin arvostelun jättäjä ja minkä arvostelun hän on antanut. Samasta widgetistä pääsee myöskin sitten jättämään arvostelun yrityksille. Eli näin pääset taas lähemmäksi sitä omaa tavoitettasi ja saada niitä hyviä arvosteluja. Eli älä anna huonojen arvostelujen määritellä yrityksesi tarinaa. Ota yhteyttä tuolta alhaalta lomakkeella ja pyydä vaikka viikon ilmainen tutustuminen, niin pääset näkemään, miten ohjelma toimii. Kiitos.